Hyvää päivää. Iloista viikon loppua. Olen Mersussa täällä. Istun iloisena. Ohoho. Kylläpä naurattaa. Elämä naurattaa. Joo, pitää tuosta niin hanskalokeudun laittaa. Mikä siellä nyt? Mikä siellä? Mitä roskia sinne on tippunut? Roskia siellä kaikkea. No joo, teilläkin on roskia. Roskia jäänyt tuonne hanskalokeron väliin. Helvetti. No nyt se meni kiinni, kun... Mutta mitä sinne on? No niin. Vestan maton. Itekin sanoo roskat tuota hanskalokeron välistä, niin pian roskia on tuolla hanskalokeron välissä. Niin... Kiireisiä poikia ollutkaan. Ei. Niinhän olisi vaikka poristu koko päivä. Niin. Mutta. Ei mitään. Päivä jatkuu tästä ja tuota pientä väliinformaatiota. Ei muuta kuin näin kuin ja tunnelma.